Hyvät ystävät, tervetuloa Eläimet opettavat -sarjaan. Minä olen lääkäri Pekka Reinikainen ja olen aina rakastanut eläimiä ja ollut niistä kiinnostunut ja ymmärrän aika paljon eläimistä, koska ymmärrän solun toiminnasta, perimästä ja kaikkea sitä, mitä siellä elämässä tapahtuu. Ja mä haluan johdattaa sinut tuntemaan hämmästyttäviä uusia löytöjä eläimistä ja ennen kaikkea haluan, että sä ajattelet itse, ymmärrät olla kriittinen, uskot vain laboratoriossa toistettavaan tieteelliseen tutkimukseen. Mietit aina, kun sulle kerrotaan joku tarina, mitä ei voi toistaa laboratoriossa, että kuka sitä kertoo ja miksi kertoo ja mikä sen kertojan tavoite on. Että onko sen kertojan tavoite mitätöidä Jumala luojana vai mistä on kysymys? Siis kriittisyyttä tarvitaan ja sä menestyt elämässä, jossa harrastat tieteellistä tutkimusta, mutta sen täytyy olla ennakkokäsityksistä vapaata, että sun on hyvä olla kriittinen, koska ne henkilöt, jotka on kriittisiä, ne on aina saanut ne Nobelit ja ne on vienyt tiedettä eteenpäin. Et älä usko sitä, mitä sulle toitotetaan, sillä että se on konsensus, että tiedemiesten enemmistökin on ollut tätä mieltä, koska tiedemiesten enemmistö on ollut aika usein väärässä. Eli tärkeää on pohtia, ajatella itse, miettiä ja katsoa asioita, joita voidaan toistaa laboratoriossa. Juuri niin kuin viime jaksossa sanoin tästä perimästä, että perimästä näkee, että eläimiä on ollut täällä noin 6000 vuotta ja se on nyt osoitettu kesällä 2018 tutkimuksessa, jota avaan tarkemmin kirjassani 6 päivää. No monet sanoo, että dinosauruksia, onko niitä edes ollut olemassa? No totta kai niitä on ollut olemassa. Se on selvä asia, koska dinosauruksen luita on olemassa. Tässä on dinosauruksen luu. Tämä on Montanasta. Ja lääkärinä, kun mä katson tätä luuta, niin tämä on ihan ilmiselvää luuta. Mutta onko tämä luu yli 65 miljoonaa vuotta vanhaa? Se on se niin sanottu 1000 taalan kysymys. Siitä kohta lisää. Eli nämä fossiilit vahvistavat vuoren varmasti, että dinosauruksia on ollut olemassa. Siitä ei ole epäilystäkään. Ja tuoreet tieteelliset tutkimustulokset todistavat kiistattomasti, että niitä on elänyt joitakin vuosituhansia sitten. Tämä on hyvin pelottava tosiasia ateistien ja jumalankieltäjien kannalta, koska tämä on niin sanottua kovaa tiedettä. Kova tiede, laboratoriossa toistettava tiede, jatkuvasti toistettava tiede osoittaa, että näistä luista löytyy, ei nyt tästä, mutta isommista luista löytyy pehmeitä, taipuisia, verisuonia, verisoluja, proteiineja ynnä muuta. Eikä vain yhdestä luusta, vaan kymmenistä luista. Siitä on tullut aivan rutiininomainen havainto. Eli fossiilit vahvistavat vuoren varmasti, että dinosauruksia on ollut olemassa. Tässä pienen dinosauruksen leukaluuta. Ja tuoreet tieteelliset tutkimustulokset vahvistavat myös kiistattomasti, että niitä on elänyt joitakin vuosituhansia sitten. Sinulle kerrotaan kaikissa luonto-ohjelmissa ja biologian tunneilla ynnä muuta, että niitä on elänyt miljoonia vuosia sitten. Se on sitä tarinankerrontaa monestakin syystä, ennen kaikkea kun näitä pehmytkudoksia löydetään siitä ja sitten toisaalta siitä syystä, että aina kun tulee seuraava sukupolvi dinosauruksia, siinä on noin 300 virhettä, mitä vanhemmilla ei ollut ja niin poispäin, niin ei täällä tässä langenneessa vihamielisessä maailmassa, joka aiheuttaa vaurioita perimään, niin mikään eläin ei pysty elämään yli 100 000 vuotta. Se on ihan selvä asia ja se on helppo ymmärtää. Kuten aikaisemmassa jaksossa kerroin tästä kopiointiesimerkistä, että jos sä kopioit
kotitehtävät kirjaan kirjaimilta, annat kaverille, se antaa kaverille, se antaa kaverille, kaverille, jokainen kopioi sitten siitä, niin se on aika sotkusta se teksti jo sitten, kun se on kopioitu 300 kertaa. Eli väkisin väistämättä aina eläimet kuolee sukupuuttoon näiden sukupolvesta toiseen tapahtuvien kopiointivirheiden ansiosta. Eli ajattele nyt, hyvä ihminen itse, ei tämä ole vaikeaa. Voit hyvin ymmärtää sen, että ei täällä eläimet elä miljoonia vuosia, koska ei ne parane siinä seuraavassa sukupolvissa, vaan ne aina huononee. Ja näitä verisuonia on todella eristetty näistä luista. Ensimmäinen joulukuuta 2015 eristettiin Pohjois-Karjalainen yliopistossa erittäin huolellisessa tutkimuksessa, siis yliopistolaboratoriossa moninkertaisesti vahvistettiin, että siellä oli aitoja, alkuperäisiä, pehmeitä taipuisiverisuonia. Ei tätä kukaan voi kiistää, tätä tutkimustulosta. Ja on huomattavaa, että nämä verisuonet eivät olleet kivettyneitä, että ne oli todella taipuisia, aitoja, alkuperäisiä verisuonia. Tämä on kiistaton tieteellinen tutkimustulos, jota ei voida kumota. Ja tämä todella vahvistaa vuoren varmasti sen, että dinosaurusten kuolemasta ei ole voinut kulua miljoonia vuosia, koska maaperän mikrobit, bakteerit ja sienet olisi tietysti syönyt tämän ruoan, eli nämä pehmeät taipuiset verisuonet ja niiden proteiinit ravinnokseen, totta kai. Ja vaikka siellä ei mitään mikrobeja olisi ollutkaan, niin aineen lämpöliike olisi myös hajoittanut proteiinissa nämä aminohappoketjut. Aminohappohan on sellainen rakennuspalikka, joka on niin kuin helminauhassa oleva helmi, josta sitten rakennetaan se proteiini, kun se helminauha laskostuu semmoiseksi tietyksi toiminnalliseksi proteiiniksi. Mitä se semmoinen lämpöliike on, niin se on sitä, että aine koko aika tärisee ja värisee. Aine on koko ajan liikkeessä. Atomit ja molekyylit on liikkeessä. Se pysähtyy vasta miinus 273 absoluuttisessa nollapisteessä se liike. Ja heti kun lämpötila nousee, niin se rupeaa liikkumaan. Tässä lämpötilassa, mikä täällä studiossa vallitsee, niin tämä vesi tässä kaakaossa, niin miten kovassa lämpöliikkeessä se on? Tämä vesimolekyyli tässä kaakaossa, jota mä kulautin kurkustani alas, se liikkuu 2000 kilometriä tunnissa. Eli tämmöinen aineen liike hajottaa sen helminauhan, mistä se proteiini koostuu. Että ei ne kerta kaikkiaan säily, niin kuin tässä tapauksessa, kun löydettiin nämä pehmeät taipuiset verisuonet, joiden sanottiin olevan 80 miljoonaa vuotta vanhoja, niin ei se ole totta. Ei se ole mahdollista, koska lämpöliikekin hajottaa ne. Eli kun lämpötila nousee, niin se voimistuva lämpöliike rikkoo sen aineen rakenteen. Ole tarkkana, kun sinua yritetään aivopestä väittämällä, että tämäkin Pohjois-Karjalainen yliopistossa osoitettu pehmeä taipuisa verisuonin löydös dinosauruksen luun sisältä, niin olisi 80 miljoonaa vuotta vanha. Sä ymmärrät itse aivan helposti, että se on niin sanottua näennäistiedettä, eli valetiedettä, koska tässä sua yritetään aivopestä siihen, että nämä dinosaurukset eli kymmeniä miljoonia vuosia sitten, että mitä luojaa ei olisi, vaan kaikki kehittyy itsestään. Ei se niin mene. Mikään ei kehity paremmaksi, vaan kaikki huononee. Tämä on aivan selvä tieteellinen tutkimustulos. Ei sukupolvesta toiseen eläimet, niin ei ne muutu paremmiksi tietenkään, vaan ne huononee niiden perimän kopiointivirheiden takia. No, jos sä tämän sanot, niin sua ruvetaan pilkkaamaan, mutta sehän kuuluu asiaan. Toisin ajattelijoita ja itse ajattelevia ihmisiä, kriittisesti ajattelevia ihmisiä on aina pilkattu. Sehän kuuluu kuvioon. Ja muista myös se, että tiedemiehen oppiarvot, dosentti, professori, ties mikä tohtori, niin ei se merkitse yhtään mitään, jos hänen taka-ajatuksenaan ja lähtökohtanaan on se, että kun tämmöinen luu löytyy, niin hänen tutkimuksensa lähtökohta on se, että on vähintään 65 miljoonaa vuotta vanha. Sen hän ottaa tosiasiana. Muista luonnontieteessä, että jos sulle sanotaan, että joku asia on totta, silloin hälytyskellot soi, koska mikään asia luonnontieteessä ei ole totta,
se on totta toistaiseksi, kunnes se osoitetaan vääräksi. Jos joku sanoo, että on totta, että tämä on yli 65 miljoonaa vuotta vanha, niin silloin herätys, sinua yritetään aivon pestä. Mutta valmistaudu siihen, että kohtaat pilkkaa, koska toisin ajattelijoita pilkataan aina, syrjitään, mutta he ovat niitä, jotka vie tiedettä eteenpäin. Tässä on myös se vaara, että jos sä sanot, että dinosaurukset eivät ole niiden fossiilit yli 65 miljoonaa vuotta vanhoja, niin ole varovainen, koska sä et saa työpaikkaa. Se osoittaa, että tässä on syrjintää. Eli ennen kuin sä olet dosentti ja professori ja olet saanut professorin viran, niin jos aiot luonnontieteelliselle alalle, niin ole hiljaa, avaa suus vasta sitten, kun sä oot professori, jotta sä voit säilyttää työpaikassa. Näin tylyä ja raakaa on tämä meininki nykymaailmassa valitettavasti, koska ateismia puolustetaan viimeiseen professoriin asti. Ateismi on uhattuna, kun näitä asioita otetaan esiin. Dinosauruksia markkinoitiin varsinkin alkuvaiheessa puhumalla tämmöistä kymmenien miljoonien vuosia sitten olesta muinaisesta maailmasta. Ja ne piirrettiin semmoiseen ympäristöön, joka ei ollut ollenkaan nykyisen maailman kaltainen. Ja tällä yritetään luoda semmoinen vaikutelma miljoonien vuosien takaisesta muinaisesta maailmasta. Mutta nämä kulissit on kaatunut. Ei se ihan niin ollut. Vaan todellisuudessa dinosaurukset viihtyivät havupuiden seassa ja soilla ja niiden ympärillä lenteli muun muassa sorsia. Kasvimaailma muistutti dinosaurusten aikaan nykyistä ja myös nisäkkäitä oli olemassa. No, evolutionistit eli nämä ateistit sanoo, että maapallolla vallitsi dinosaurusten aikana lämmin ja leuto kasvihuoneilmasto, jonka aikana ei ollut napajäätiköitä. No, ei kukaan kuitenkaan tiedä, mistä se kasvihuoneilmasto olisi johtunut, ja jääkauden syntymekanismistakin kiistellään. Tämä tarina näistä miljoonia vuosia sitten eläneistä dinosauruksista ja muinaisesta maailmasta on kaatumassa, koska Australiasta löydettiin joitakin vuosia sitten eläviä Wollemin mäntyjä, joiden väitettiin hävinneen yhdessä dinosaurusten kanssa 65 miljoonaa vuotta sitten. Intian valtameressä kävi verkkoon varsievä kaloja, joiden väitettiin myös tuhoutuneen dinosaurusten kanssa 65 miljoonaa vuotta sitten. Mä olen itse nähnyt akvaariossa eläviä uivia varsievä kaloja. Nämä löydöt muistuttaa elävän dinosauruksen löytämistä. Elämme todella jännittäviä aikoja, koska kova tiede osoittaa, että Raamattu on oikeassa ja nämä tarinat miljoonista vuosista muinaisista dinosauruksista huojuvat ja ne voidaan nykyään tieteellisen tutkimuksen avulla osoittaa vääriksi. Ja tähän sinun kannattaa perehtyä ja hankkia nämä tiedot ja pitää puolesi biologian tunnilla. Valmistaudu pilkkaan, mutta se kannattaa, koska on mukava olla oikeassa ja on mukava olla samaa mieltä kuin Jumalan sana. Kiitos, että olit mukana seuraavassa jaksossa. Eläimet opettavat. Jatkan vielä dinosauruksista, jotka on todella mielenkiintoisia eläimiä.